Terve taas. Niin jäätiin viime kerralla. Eli tämä video kengät palkkaaksi. Jatketaan. Niille, ketkä ei ole nähnyt aiempaa videota, niin tarkoituksena on tehdä vähän tämmöistä talvipuutsia. Mulla tuli idea siitä, kun mulla oli tommoset verirakastetut puutsit tuolla, mitä mä käytin tosi pitkään, mutta niissä oli pientä rakennevikaa ja tietenkin sitten olosuhteet vähän pääs syömään, niin nyt kun osataan, niin tehdään kunnolla uusiksi. Vähän niin kuin sama idea. Ja ei sille mitään kummempaa. Tähän mä laittoin, pumppasin, ootapas mä näytän teille. Ja jos joku meinasi nyt valittaa tästä sotkusta, mitä saatatte nähdä tällä mun työpisteellä, kun kengät on viimeisilleen, niin ala itse tekee kenkiä, niin sä ymmärrät. Mutta se kuuluu asiaan. Niin tätä tämmöstä kuin parafiinivaha, perkele. Tätä mä niinku sulattiin tähän. Sitten tämä itse nahka, niin se on vedenpitävää, mutta kun tämä on käännetty, niin kuin näkyy, että se on vähän niin kuin mokka, niin tämä lihapuoli ei ole. Vaikka se ei tulisi siitä jalalle läpi, mutta mä haluan, että se jää niin kuin tähän muhimaan. Niin tätä on niin kuin sulatettu tänne koko nahka, ja sitten siitä on myös tullut vähän tummempi, niin se on kiva. Mutta nyt sitten pitäisi lähteä ompelemaan tämä. Toinen on jo ommeltu, siellä näkyy. Ja sitten niin, ja kävi hakkeen suutarilta tämmöiset pohjat sitten, mitkä tulee tänne vielä. Mutta katsotaan, millainen tulee. Aletaanhan tekemään lankaa, eli kun ommellaan kengät, niin tehdään itse lanka. Tässä on tämmöistä ohuutta ja tätä sitten pistetään päällekkäin ja sitten siitä lähtee asettumaan. Mä nyt ajattelin, että mä haluan piettää tuon kengän ompelun kohtuu helppona, niin kuinka monta kerrosta riippuen siitä, että näitä laittaa, niin tietenkin se lanka menee paksummaksi. Mä ajattelin, että pistää tosi kevyellä, että on kohtuu tiivistä. Teen niinku pienellä ompelutiheysvälillä. Ei mikään liian aivan mahdoton, mutta siis silleen, että tuo ei niinku harppaa kilometriä tuossa tikkivälissä, niin tekee tämän kohtuu ohuena. Mä ajattelin, että 5 päällekkäin. Se on hyvä. Mulla on niinku toiveissa haussa noissa näissä kengissä, mitä nyt tehdään loppuun, niin mä haluaisin, ja mun tyyli oikeastaan on semmonen, että mä haluaisin niinku, että on semmoista kengät, joita voi potkea seinään, koska mä oon silleen kiinnostaa piettää niitä silleen turvassa. Mutta silleen, että ne kanssa näyttäisi niinku hyvälle. Tietenkin, että on mukavat. Mutta se on monesti vaikea saada, kun jos sä haluat sen näyttää hyvälle, niin siinä pitää olla tietynlaiset rakenteet. Että se ei ole semmonen sämpylä. Ja sitten, että se ei ole semmonen sämpylä, niin monesti siitä tulee se liian fancy näköinen. Ja sitten kun se on liian fancy näköinen, niin et sä sitä voi käyttää sitä mitenkään normiparkkujen kanssa. Tai jossakin niinku lähdet käymään päiväkävelyllä. Tai tietenkin voit, mutta siis silleen stereotyyppisesti. Tiedätte mitä mä meinaan. Tätä ei nyt liian hyvin tarvitse tehdä, kun tää on kuitenkin kohtuu ohut, mutta sitten ollen kieputellaan yhteen. Siinä on niinku 5 lankaa ja sitä tulee yhtenäinen lanka. Mutta siis silleen, että tämä pysyy ohuena, saa se läpi. Niinku ommellaanpa tämä juttu. Ei, siis nyt tää on Done. Miten nämä
Nämä hakataan kiinni, sitten tehdään komupohja. No niin, alkaa host olla solmussa, kuten huomaa, mutta täältä se pikkuhiljaa alkaa tulla. Mä nyt niinku asetellut tämän pohjan. Tähän nyt sitten liimataan tämä ennen kuin aletaan korkoa laittaa. Joka tapauksessa niin saa lähelle ton pohjan reuna ja nyt kun sitä alkaa fiksailla, niin se on niin kuin alkaa pikkuhiljaa tulee. Ja sitten kun se hiotaan ja sitten siitä tulee kiiltävää kaikki tasainen ja sitten näkyy hyvin, niin se on ihan niin kuin eri mitä niin kuin pari diaa taaksepäin. Vähän tulee nahkapölyä pois. Yes sir. Kenenköhän jälkiä? Joka tapauksessa. Näette kauniit Tampereen maisemat. Täällä on kuivumassa. Puolipohjat se on ollut liima, niin se on kuivunut, se on nyt ready. Näkyy, mutta pitää tähän väliin todeta, niin jotenkin tässä kenkämallissa niin tää komplimentoi jotenkin tosi hyvin tuota lestiä mun mielestä. Alkaa asettua. Nyt näitä palikoita. Nyt sitten liimataan nämä viimeiset korkolaput, niin otetaan liimaa tuolta ja sitten sitä niin asetellaan tähän sopivasti. Kattokaapa nyt tarkkaan ennen kuin on pahat pinnassa. Toki mä vielä vähän hiasin hienokriittisemmällä, mutta tässä on niin kuin before. Now is time. Eli nyt on aika grande revealille. Kuinka paljon tää muuttuu tässä, kun tää on paha. Wow, nyt kiiltää noin. Kiiltää pohjan reunat. Looking very nice. Wow.